Pure sportin, hotna streamai, tala Minecraft, lavodat, munja, lemmahtin. Ja onne, mikä alka spela vähän Minecraft. Mului saita onne poht muhtun kussi. Samedikki, simunin kalmu yhtäl vuoski jälleen, mutta kalmi on aitni kalmu pohta. Mului le onne juttra, mikä alka hirskuutakin kilvui spela toppiserveris. Ja ahta olma kallik vähän soapas nuo miettä Minecraft lää. Nuot temi saat vuolikitan spellui ja vähän vaitni miettä toppi käyvä just täällä. Nuot temi vuolikit. Täällä on hotna spellus. Täällä min chappa maailme server. Ja minä olen ihan tappelut, että olen ollut minun mieltäpohtaan spellat. Ja tällä, kalkkaväärässä kehtsämä, missä olen tappelut, odotanko minä olenkin. Täällä on puhuttu puhuttu. Sperti challi, vielä noin hoinut. Kalta oli toiman. Kalle shotta vähän ja saamme kyllä koko kalka laiva, mutta nyt tälle. No. Minä voin kiihua tietoita. Nuo puhuk soittele talojen mieltä. Teillä on mun Jorkalan Minecraft saamekilli. Ja on saattu aina nuo houtomerkka tehtyä takko. Mun muotkalla koetsuuden kielellä saamekilli. No. Jos me kehtsäi koaita, teillä voi olla soit, niin että jos manat ja teettelät esk-puolu, toppe iätsät puolupäyttist, tastatuurus, te aina että saat heivihuusai teettelit. Heivihuusai siis te valje kiellä, ja toppe kalkalle saat davii saamme kiellä alle kullin. Otna streamer saada maittaa äänest tushet davii saamme kieli, ja soitte vähän julev saamme kiellä mei kullut. No tämän haave ei saa ehtiä kullut tai lullia saamme kyllä. Ja ei ketä herra saamme kyllä. No. Te. Muissa maittaa ei Discorda. Tän sahtaa takkoa salasta. Ja ta tjaalaa tyssytään edge, että nähtä ohtsan programman. Nuppipäältä. Kessyssä vähän on programma. Missä kallakaan vähän viehkan kilvu, koska mikä kallakaan viehkan keskuudekin haastelua saittaa. Ja muutui missä maittaa, että nuo kohdat on paintball. Koska kallakaan nuppi teivät muotospaappuikin. Kallakaan leikki on olemassa suhtus. Muutui Let's Play, kallakaan moni palkku julkkii huolle. Ja kahdeksi tehty nuppi olemassa. Ja loppas le huksen kilvu mie onne pohta. Ja juhke aina kilvus le tietysti voihtu. Ja tahki voihtaa juhke kilvu. Tahka alkaa ajuhouta kuvsi. Saamme tekkis. Ja tah valdakin muu pohta asjai. Täällä on tahle okta outsparku onne. Ja tahle kaskal saamme tekki tviibit munja. Ja mie tälle manan oktian kiellä vahkuin. Rahkati hiokalakan eventta. Päättöi vasti, ettei holomit. Puures fall, puures. Raama ulle. Ja puures ai scale. No. Mi saat finna hän koulu lämmentän huksen maailmi. Ja toppele hiolot halkan. Ja tälle lohpi tälle jo alki huksen hioita. Just sille mielellä mieltä kilvuikuin. Aja. Tuna mulle maittai leemet, ice gale. Nää on mille kustu kaimitsä tiempa lappi. Tääkkälle jo sama. Huksamailmis sahtaa hukse hieskuudekkeä viesuita ja tinkkai maittal haalita. Ja tääkkässä puu fiitnamus, tai ei fiitnamus, mutta puuremus huksehus, taht voihtaa onne. Tän rajjail hus olemakkal alkan, mutta mi oi nyt. Ahtaa täällä muuttuun alkan hukset alle finna viesu. Mului ladaa muuttuun raakka tämmön jokalakas vaari voi mielläs.
mutta Mikael pääsi hän hoi niin mainilas. No burres paftit. Soma vai no tommil mieltä tappe. No. Ja te aikon vel mun yhtelit, missä hän vähän praktiska saada huus ja missä saat vähän spella kohta. Täällä tässä Iesbyrgin mailimi. Toppe, kes sahta no Iesbyrgit. Ja kalkalappe eli kius heikkot. Aina täällä ottaa taktirikki, mimin pahka. Ja tätä... Tällä numutaan maailmis, kalka Iesbyrgit, huksi hiesui ja oadju teitte muore hies. Tänään hii saatte huksen maailmis, tän tehti kolopea oadju puhut outmana. Tää oi no pori tiehtumme, missä vähän tekniikalla svaatti suhtas spleggan ja taas orro toima min tal. Nu on tällä pori. No, tälle ilo herrako alekit. Mun jutsami sahti alekit tänne vihkan kilvun. Fertä muisteli herraita mei tappe, jos eilä kehtsämen striima. Ja juttelee, että me valti halks nuolle kehtsälän vuoru, nuot olemme hoidut, ne kehtsälit on viehkama ja niin. No fattu muistelit, jos on heillä huihtu. Tän vuosi. Vuostas kärtti, tai ei kärtti olla läkallissa. Okei. No joo. Kossa on lähtä arvanan. No, kal mun sahtan tuu adju teihka. Niin. Teille se tarvallan. No mi pärtät nuo juokkii, että kukki tolma manne alidi. No että ajuba aiskeille klokkni diakumannat. So elve ajumanna ruonai. Ja raane vuolle kes taassa. Ja demi ajuba alikit. No, joavna ei voisi hoidon tilla pohteikka, mi hoidon teepäjä joavna meiteikka. Te joavna. Te. Mi alikit harjaa. Harjaa hollet. Ja tälle nuoret neuvon taas neljä oasi. Ja juokki oasi sille justi samalakan tahto. Tämä holkos aina justi samalakki. Ja ulet miltä on viehkan kilvus. Tämä lähe ahtee. Kalka viehka ja nyihkut. Ja just on kahtsat on färdikittä alkui. Ja on vaasi halikit. No tämä on mielestä se trikseit. Täällä on seikki viekat ja nyihki semmas. Te on aina pääsat nyolkoutus ja ihka kahtsa. On aina näitä marikaare. Tai Maricare. Lämmä ei puhuta teikka. Tämä on läkki tsehpi, kun veskit teikka. Mulla on aina näitä eroja, meillä täällä päässä me alle kuukausi. Ja aina päättä itse raannes naamaitaa kuutuen skärma. Ohoi, kätsä tää on ollut. Ammalla täällä on breda. Pärtän tässä vastiit. Että... Tässä kyllä oli kaakti. Oi niin päättäkin. Tän kanssa pärtän kätsät. Kosa tal viekai. No. Eikö vaatutsen postu? Tuo. Jörden Charlie suussa finna. Kaakti. Saatko puhuta chai predan kaafti? Ja jos
puhta teikka breete. Te pääs hoit ni makkar koulussa on tällä sahtalet kaakti. Minecraft on jälle hui vaatti soi nyt teitte mohtale korron ja mohtale rahkotuvan. Mut just mun action arvidit soittaa tälle att ska nyt koulutan sahtan ja hoit nyt den ruxes ja fiskesivnin ja koronalle tällä väl uppe norka bält ska ni koulus mun jahkan. Mulla ihan lyhtsilemmas karas i kiiron koulus, kiiron vahtsir, tippa den koulus mun arvidan, niin mun taltuosta tätsä mä itsekin julkuut. No. Kaliko me ei manna viitaset? Pärte challi, hän ja holma, hei soitti kullaat outman. No. Taas vai niitä taakko, kessä kalkalaama vatsi takko kaskal ja lalle paski. Mutta kalkse kyllä veilo shamo. Vessa tap. Ja tap orro fastakar tällä labyrintta. Ja mun tällä maatta on naamaa tässä, mutta tai laava hui vaatii sitä avalle, että päässä tjala. Tämä on mun mielestä laava vähän imas. Tällä kun englanniskielessä on labyrintta meissä. Mutta mun on kuullut muuttunut saamalla, että se on maat. Ja hän kyllä paikki. Laava vähän. Vaattis tän englanniskielä ja saamikielä. Se laave se ja kuhuva tauja. Ja lääki maittai mannalle tehalla sahte Minecraftle saamikilli ja ahte sahtaa spella saamikilli. Musi meillä ohto tinkka vielä chaihit toppa itte heivehuusaikuin. Just ajattelua fas eska manna heivehuusaide. Ja päässä hla suola heivehuusat. Det saattaa olla niitä tekstejä. Nu att det just almost välja här med i kuulla. Det är väl olla tekstejä bitch Minecrafti. Ja det är ihta tappe ullin tukken det tjiakka stakko mukavalle tal. Det är ihta tappe runna teksta koko tjoja talle liikasta tai muhtun suhki blokka. Det är bara puta hiojutna lasten det streamas den dihti kun muussa annaa kovaa auttas. No tällä ei puhuta tipsa, että itse käät ei kun spellat. Mun ei saa kullaa, no puhuta sitä ja käy niin lää kullu. No tien taas, jos mä itse Minecraft takka mi valta vuhti puhkeit. Tätä tälle semmaa muuta on holkkusainit, maitto on altso aina kuulaa, altso tätä on saattaa vaikka muut läät ja Minecraft heivät unja. Läätkö on baaris, voi nuorra, voi muut läästä läät. Ja hän lääki mille nu finnis spela min. Me oi niin, että tappikalla jo Oulussa manna nouttas kuului munnen tappepahtan nuotsan teikka. Mutta kalmi valta teifarka. De sa inte bättre kulla att det pallo dead team ja alla annat måste att pallo beauty tastatur med riker. Där lägger på vadda som så assi alles den där serveris. Cool. Där har vi hört några gäster i chattet. Jovna tätsä, että färten bara kunnu herra hei saat hoikat. Dan in saatte, tällä färten alki tjoggu holu paaluihin ja antakas siitä hii toimma. Mainan sakjak, tai säkjak. Lää taravanan auto viissui lobbyos. Mua mä ilmiist on päässän tämän viissui. Mun on viikon, nu mä oon kalakki orenetien. Mun färten järra sahtat. Niin ja, teillä on nyt takkar kommandot tai
tycker nu att det satt det Charlie den gjorde gavva ju och det är en gav att tokan Valdo Valdo baikai. När ju solmus lite arvanan det kalka skille vejolas Charlie den. Gehtsäkö oktakin striima? Nää, täällä puhuin raitni hati gehtsävät striima olla, mutta kyllä ei ole sama. Tämä pääs kehuma ja niin. Jälleen niin, että missä lähe Discorda, muista päät saat tiedätkövät mannat ohko. Ja mun fiinan te siste mannilas, jos se kuullaan, me man pitää olla mun saakasta leit. No, että me saat vähän toppe saakasta leit. Njalma lech nyoloku här tarps challit. Men hon gjort sin tal alkus lei por att hålla mot bäst vad ha kulla att shit tiedut. Ja det chatta nuolu när man bara landar chatta shorra på Discord så jag håller mot uppe lätt ja olu igen. No tack alla jag regumon. Nago dan dan. Kalta li jo vecka. Vaatis, kää mannimus! Uff. Joo. Tää on mun, jahka mun kalvullaan on ollut, mutta joo, ne päättää mun innaa, kun tää on. Mutta mannilas, kun missä kilvu? Temi sahti, sahti, halmalaki kilvulasta. Tää limpaa mun osalasta, että päässä päättä tii, kää kähtsä päättä ja spella päättät. Spellat. Ja me päättää saava puurispohtiin, junolla. Juno ola vai. Ei mun tal mahtoi naamai tal hanjatte seaguhu sihki saami naamain ja taru naamain. Nagal. Te muihti pöhtet at mun datsin alla vei olis vuotta Charles Spawn. Ja te bässä pöhtet te ikka aalakui. Ja tää lääke oktein stovin. Man siis saa lei taravaananta holmos äske. Tässä sakjak. Ja tapp siste ille är mikkige. Mot kallade väl eller skitna siste hos Eikot. Nå, mun satan TP. Okej. Kalla katko kähtsälit. Kalla katko kähtsälit paintball. Tal mikä lön hur chakkanan opa är när steika man ollut som i lät. Kokte logiskt skit. Ni mun tal kille lock han var lo aiki valde mutta mi valkte. Nu go ta chumuhtun li alki sätte. Tätte parkour vi munkis nu vo jalla snovat i sin i nagang. Ja kalle jo. Na jo, mi valk paintball. Ja, tää oli se harjehusta paintball. Ille kilvuus. Kilvui mi valt loppas. Ja takia voittaa meitä kuussi. Mä ei saa mitenkin antaa. No, mos on taas lää. Kal mun manam siis. Oh ja, alki jo spellu. Nä jo jo. Nä. Mo mide. Mun lanan liikkus tahte äikka tän serverissä mun on saatan kirjeti ja kähtsä. Perehti vuoret. No, te vainit. Te kall jo vuihte. Mä kall tähle jo purre, tsehä pitää olla mut. No, te kall kall hyvä olis manna sisä. Koda nohkaa tän. Ja te färtii olla mulle jolan. No. Koda aldrig nohkaa tietysti, te. Kalka päässä siis. Paintball. Mun saatan chillikki teittikää hei tiedä. Paintball lää spilla, koska alkaa muotspaappa ei palkku nuppi jäikä. Ja takki
manni musta ei vahalla ja tahkes enne mus heakle loapas kui aegi nohka tahja manni mus olmus le massa manni mus heakka ta hoihta ja tälle kokte laaga nubile roksat ja nubile aalit ta saat fas kehts maite olomot appe ta horra laalagan ja ta horra ahte paintball tievai nakal tahka leijo. Lyhtsi kallakan vähän stuora kaarahta leemmas, mutta kalltaan mait tohkeena. Tää pohtaan ja holu eätnäs, kun mä mun lekkien saavan, ja tähän lääki puoli roin, että saami perustu, millä on stuoris, min saami nuoreikaska, ja mait tai ei raita kiel spela me Minecraft. No tää levuoretin lakna, tappe vore dita si spellu alaka fette challit aslohi ures ja te aina behta kilvu alki dal ilat was dat erste valde kilvu dal harjehus kilvu mi da dat da hierste dat voihto kilvu dal manjelas dal de harjehus kilvu tan ei kontu shaj dal oltan. No. Mi hattu tappakalle jo ollu mikään, vaan mun on oba nagkaj mieltä puhma ei halua taakki. Mutta voi ihtekö vai mi jakää vai? No, en tiedä. Ei, oida. Ei musta meidän ehkä teikka siis avaat. Vettän teikka olik, niin. Ja de fattar bett mycket att jag har satt jag ut ett kommando ut alla nu att jag ska kalka olika mjäta. Ja det hur körs kostodgen lätt en banat mot kaldallen. Okej. Na mi era satt i olika kätchli höjda era. Dat get ei spela harry hus kilvu sahte pohtit spellat splegg tale splegga taitte gä kehtjet ja mi vole kehte nuppelle tale ke ta manjemus kilvu mi misle tan serveris mai mi alhus kehtjelan. Spläggka i illsatsin och ätna sig inte. Nu att det är det ska i lycka. Det har skadda inget nu kaotiskt. Skadda nu olu hussa mot. Tas det var ett nyhört att alla mobbaja välde. Och inte bättre att alla karta. Man olu spelli, lähe man olu tarpsuvit. Ja musla ruuta. Ja ruudain sahta oastit eskuudekke. Läht, alltså man gör det inte om badja till motspappet. De sa att åstigt FF-tigt. Ja, det var det inte jag sa att åstigt. No, mig gärtsar lite all. Tack jag hela spelust all. Det är sjätte milde den harje hos Gilvus. Ja, det här läget är alla sjödjådan alla harje hos. Splifa, det är nog att adjabett tackar Koivu. Ja koivun ton maks rokka muotspaappit ja baadjatit. Nu että just täältä läkäl monni mei baadja, mutta saatte jutsi, että tällä muotspaappu. Ja ulit miltään spelusta, että kalkoadjuhti herra olet mui kahtsot. Ja tähki loppas paatsa tätä muotta platformasta ja muotta tsehkistä vesset ja huihtit. Ja det var inte bättre att allu vadda kun att traikit ja det läge ole milat ei kalka kahjat. Kun vi kärk tanja Harri Hussein te båda mun was huma vähä auto kussin mun india the was de muni muistel was ki lä kussi mun kalmi vain farka mutta lä muhtun samedikkis, saatan gör tatsat. Mun muistelkin jälä, sieltä spänta.
Men jag är nyhet om hon kallar en kostalle tjore vid hans spel och hon är lite huolig måste säkis ja oj något eller jag kokte käll kahtsen ja na tappen dans spel men jag är nåt typ bättre än level kuftis i kolmasta läkalkusta för den kahtsen lite ipahtsit vad det fulls. Det går jag emot om vimmat. Det går för tanke vad fulls nu. Då har vi ej kom vunkal ta pinkal ju kom ju lek. Ohoj. Det är nu att på som mun kech det här att alin mun så melde ärstande har ju skillbus. Ja men jag ni har tappele att det är Brodo Wiggins. Ja jobna. Det har läbba vålig mot säkis där jag läbba. Spela min. Ja mig gärts patsin toppla gusta ain viehka men er sakta Barry Barrel. Ja tuo kohts läpä nu egenis mail missä tähä bäl fommana suutna baja bäl tänne olmus. Ja just tähä patsio suvuudus teekal voihta. Teekal paad siirrysse brede ja tätä Barry Barrett ja minua ei niha tälle kilovuun suutnokaska. Nam voi, tappi patsin on kustalla asla vielä päästä nirsokta. Takkalle tuoli näköin tsiakkaan, niin minun jahki kuoppaa kään kutsuva fommana tippi patsin dolmus. Alles pian toinen, keltolla soinen, man kuuhkaat pirkiitä, pirkihalleit. Soit farka kahtsin, tämän aina. Asla kalli ja shokta oppi chille, men huinnasta, men fiina tippi. Ja, tälle, oh, kall, tälle ei oo, tälle luvris, tälle ei oo, minä mun riepoinkin, mopp tälle ei oo, minun tälle muistin, mutta tälle, kahtsaipa, ei oo kahtsan, kall, tälle farkka naakolit, tälle heti, aslat, tälle vel aslat, Barry Barrett ja Brodo Eggins, tälle vertoi, niikki ja paht samoin ja mussantain. Splegg lägger spelu, milla alle baris Minecraft dig. Splegg åkte din vårstas lite minispelun, man rakar då från Minecraft spelu. Ja lägger alle alki alkus, tälle alko alkus, eller jolle milla ton kaivun rokka raikit. Ja man jälle skulle chatta nu att han saht lite monipahti ja kahtsa hullus. Ja horkusta taas kolmasta kalpout alle kuhka. Tiedä kalkusta kahtsan Barry Barrett ja tällä jälkeen Brodo. Oh näitä Brodo kahtsai. Tee kalleidussa Barry Barrett välja aslat. Ja mun jahkan ahtaa jos kalkapa voihti taas kohdusta. Pohtavalt vehka kuhki saikki. Nuo tammai mun lyhtsyn parkan jos mun lyhtsyn täällä asla. Mun lyhtsyn nyhken vuulos. Ja savan att mun teivon Barry Barrett ja julkii huolta nuo kahtsa, mutta hi orgal lämmen ta velosvuotta just täällä. Juo, te kall nyhki asla huulos. Te kall, joo, tää puhti just nu mun tatsenkin kall, tää leija puhuta. Olu lihku aslat. Tuo on puhti harjuskilvu taas ilhuihtu, mutta on puhti. Täällä tehdään ajoutan. Mun aina nähtä miss hor niuvon takkarat, nuhi solmu jaamme te saht pillistit. Ahtaa hoadjoka päärin ja mun volkkaan fos valdmaila mai. Ja tälläkin niä missä sulli minuhta vel tässä sipo ahtaa kussi. Ja oh, na kussi kalka päässä kehtsäli Minecraft spelu. Tai kalka kehtsälit ajtilla tante spelarna i matkalka tokkadit i Bohnia. Och tolmas väl göra i Discord ja mun kalkan tan ohtsali väl ohtsat dalde. Mun in muhte den linka. Mun förten kehtsätan. Okej. Okay. Tal kalkkantus ornesti vähänäs väl. Ja te luihti tämän tamin kussi sisä.
man tal i toi, man tadahta Discord. Ei ole nun ei tähän tehdä alas. Mii kehtas mun Charlieston chatta i Discord linkka. discord.gg.rnpak.n tiekalkaa lehteä. Discord-linkki, joka on tietyllä, te saatte rahpaa Discorda ja puhat mun ja halla vähän mainilas. Okei, teillä nu että mun volkkaan täällä tohko Iesbergin mailla, mä tiiol, mutta et saatte juovuu täällä, nu mun paadaan teleporteeret vehka kuuhkaas eeret, anja talkalaka min kutsi heti pohti sisä ja spellat miikkuin. Olu lihku tikkiä ja heikko pehtä joksa muu. Niin. Täältä pian ispirikimi tää ilmpuoremuspaikki jälkeen min saamme tikkiä ala mai saitte mun jo tatsen tiedä pähin tatsa joita. mun kaavna syhtsän talvelta muoreit te lyhtsi puoreen. Kaltaakko oli miehtää tätä tää. Määrä väl, no. Vuotta täällä tjeetjö tjuoli. Tjeetjö tuuhat tästä. Kauhtsi tjuoli. No voi hira, mahtet. Kaltaa maili, mikä leikit tussi määrä. No hei, kall mi vähän orenen tal. Il lähtö aippas numma kalkkaasi, mutta mi lys orenen no päässä kehtseli tässä saamme dikkiä. Olmos. Niin. Okei. Okay. No. Te lää nu ahte spellu lää kerkus ja tälle pitchun min saamme dikkiä ala mai. Täällä bara pohti sisa. Täällä demi oi nyt kiia tää opna kussi. Puhdus pohtin. Joo, kiitos vani. Hauski tii pohtia. Joo, mun lyhtsä aina stuu puolesta. Näin, ei voi käskään. Mutta täällä on saatte kolle koronadilli. Ei se vil. Täällä lyhtsä täällä nuot on kalkka kähtsäli Minecrafta. Mä niin vielä uutella spenna. Ja Mikkeläskilil kossiga odal spellantan, shotta arre eronomas. Mun pärtön tyssä tal sihta pahpiru, nu pääsan sihku takko peutti, nu att tuolla vähä rainnasin. Du kan kunna få papir. Ei jag har gott och smilde nu att just mun tal att tyssä tuu tuokka saastan det chans droppa. Nago ile tekniikka tällä herra vaatti suolta. Tällä lytä kun muuttis vi katsa min ja tjuvu min ja spela min ei. Joo, tällä et alle ollut spela min just mun kehtsitän tällä. Tämä millä nohte alle ollut. Tällä saat holma min kehtsitä. Ollu paljon okta. Mä nelik, vaikka kohta logia. Tällä kolma logia olla mun spela min. Ja missä sulli vihti logi kehtsi. Ja tää pohti tietysti pohta ekspidjo holkossa. YouTubessa. No. Te mun kalkkan tässä siikkusti taas. Joo. Mun saatan siikkusti. Nu att tifta den te corona levvuta lyhtsi borre ja nu ammut tämän miekkal haa lite oktage. Mulla ei saa fast tjokka että kiitä kassas mästi ja me hiesuin jo fast manga maanu. Ja men det är dock många spel uppe och nej. Det är många där kan boka i spelet. Jo. Men det är någon när spelen jag kommer namnet veckan kilo på. Det är nog satt en jojko här nere. Kilo var last hastalosajt. Simil.
missä oktakilvu, koska alkaa hukset, ja oktakilvu, koska alkaa pahtsia muotspaapit, nuppi näikä, ja nuppi pahtsia muotspaapit, no nuppi kahtsia. Mun hommna teidän täällä, että on kalkka kähtsilit Iespirgen. Iespirgen, lennuvat on kalkka pillisti muorit, ja teko Iespirgi, kalkka haitsi Iespia, muu Iesvaitsi liikkassa ja niin aina. Itse vielä, men teillä ei tarvitse väkkää jakaa. Joo, tuon kalkka haitsi vähäkin, mutta aloitsi tuon tjohki, muu saitsi. Ja no. Mun puolella on takko tuokka. Ja mun on sillä sullimehtar kaska lakko täällä, jos on nuo kähtsi tihti. Okei, okay, mun kalkka murro te valdii tällä sen. Joo. Joo. Nää. Te vatsat ja te valdat siste den puolu. Siste den puolu. Joo. Mun tehdään tu vidjet ei tei. Joo. Joo. Tuon pärts vidjet. Ja tämä ei talkalka parak ton teltilöt e-puolu kallupeltis. Ja te valtaa tei murro tjoskaiti ja pia tuntjoni. Te vain nahto notchi fjelluit. Kalka mun tjokkiet teit. Joo, tjokkaa puhut eit. Ja te, jos te ajattelee, että teidän kirjiimi juuri se, te aina on saat hukse hieskuudekin tinkkait. Mutta tammait aikalkaparkka, teillä rahkatit juokaman ammalla ja tutsion päälti. Ja te fettit Charlesti tiekkoa, kun tjokki oota. Tiefällä. Tuotsi päivät mun meidän. Ja te ajattelet tämän. Tien. No? Voi, joo. Ja te pijahtien tuotsi päivät ulos. Ja te ajattelet fasee. Te saattien tuotsi päivät pitää liittyä juokasatsi. Pessä mun päivät apuutuutav. Joo. Tok, näin. Don fert, kun te ajattelet nummer kolla vihta. Ja te nuppi kielankin te ajattelet. Niin se on vielä. Näin. Ja täältä keskalkkaa te ajattelit olikis puolumpas. Ja te kalkkaa raahkatit murraa kuhki. No te fyrt huos raahkatit saakki. Te pijat kukkite ja kluhta niifal. Ja te raahkatit on saakki. Te fyrt en muori tjuakki, tuus men tunna muora. Okei, okay. No te mun vietsä vinjep. Joo. Joo. Ja det har varit fast alla sist. Det är helt mentalt. Jag måste gå upp. Det är att alla må tjej. Nej, det är att det är alla goda avsett av det. Att det kallar gav den och tackat. Tacka gott det. Men att du med det, man lägger YouTuben och du gärna min vehi. Ja. Och du tackat. Det är min vehi det av och du. Nej. Och du vet att det är allt gott. Det är att jag har gått hemma. Läggs det nog ges, moras. Kalkman valit en på mora? Täällä tuore vai? Okei. Täällä purkon vähän kehtsän, täällä on hyvä vähän. Då först teette lite olikispuolun, niin? Valt dig fjelluit i bia på stekosisa, i mun menin tjoska, tiemi vullin bia pajas. Ja bia, että vuos tjokkaa puhmalle tie sittus, tiekfäl, valt puhtiit. Okei. Ja valt tiemme. Tämä ei täällä saa, että aina kun on murra kuhki, mitä tuolle on te kirjisistä. Mm-hmm. Joo. Te jäät tiellä tien. Ja te ei tiedä. Okei, te tekee tuon muu uhtos. Joo. Joo. Ja te mun tjokkaa tuof. Te on tjokkaa. Joo, pia kiittää tuok vuolus. Joo. Ja tälle saa, että rock vähän peannamissa. Nähä. Ja tällä niin, että täällä meidän huaitaan puhumaan mikki leskilparkkai, mutta tämä ei saa muistella, että raahka on just muurit ja valtaan toppe teitte ieskuutekin tinkkait. Täällä alkaa mikki leskil rokkaa kerkit. Liikun sanan kerkkiä. No, kerkkiä ehdon puolta. Tämä on rokka huulus. Tosi monta kalkkaa mun pari juurikin etää. Joo, vähän seiska ja kiitos vuulus tässä joinkin kertaa. Pari juurikin etää, tää oli tämän lakkaan. Joo. Ja tää oli avennassa, mitä mun kalkkaa ähtiä, että rahkeet tuolta.
Miten te olleiti? Tielikieltäkin. Okei. Ja tieni auna, sinun saat rohka kieltä. Ja tämä kieltäkin saat, sinun saat rahkallit olla auna, se oli kuhki, mi puoret ja jolanelle. No siis on vat pajasvas. Ja tuossa ta tuntjun peuti toppe. Vastu oitu chet. Joo. Te saa tahtiakko valita murro, ei yleks kärkikuhki, ja lyd nubbi tuo. Tiefan. Ja te saa taht veljolaan rokkat. Ja tiedä olles ulle, mill Minecraft on vuodospelun. Joo. Kun tällä on tällä mun fridjavuoden jätsä mirri, että on mait tahkat. Joo. Isä vil. Ja jos luon nuha, että murra ei muuta nubbai, te täältä kuhta. Te manna vähän jolaan, että rokkat. Isä vil. Täällä ei kää, joo. Tällä on tosiaan kirjakin, millä tämä Anna puhuttiin. Isä vielä vai? Just tiedä saattu. Oh jaa, te tänne ente puhuttaa? Joo. Suovunnu, okei. Joo. Ja minun mä haluan, että tuotas kerran kahtsaa saattua, jos tuottaa. No. Ja tämä ei saa siis ohto kielikin vielä valtu. Niin joo. Ja volkkaa pajassa. Tällä on valtu, että vettä nefall joo. Aittas rekti. Det sa att han hade fått ordna, det är omarna. Man kan skapa upp det dock. Jo. Ja. Isä vill. Ja det blir att valt det kärkigt. Ja det blir att åta birra ollesal. Nyfall. Just det, ja. Jag har inte att spart så här kärkigt vart nya. Jo, det var inte bättre att deko det skötta i. Kalko man pidä tuo juusik. Joo, pidä pärjää. Ja tämä ei täällä saa. No täällä, kun minä olen nälkoomin, vai? Joo. Porro minä tiedän. Joo. Isä vielä. Mutta täällä tuossa vaatii suhteen, että tuossa ollaan ilo pimmu. Ja te saat kukkita tinkkaa pärjää. Tuon saat täältä kilevit pimmu. Rahkadit nisulaippi kortnin tai on saattaat vuotsat kiittää tuon äänämi ja ketsä lääkö loppuun tai tuo vähän vielä lakaat. Okei, koppaan purjemus, tuon nyt jo miredit. Tiettälle lakaamus, joo. Okei. Tekal mun pari tjelli, tiek nurrai. Vai? Pesä, kun mun pari jorkit. Joo, mutta mä fäkta olla siste din puolella. Mitä mä en muistella, mutta tällä staalut chartsis. Okei. Näin, tällä mun jatmimin, vai? Joo, jos on tullut se toama herttis. Vielä ahkar kuin te. Oi, näin. Joo, joo. No. Toni nakala. On mä nyt ikään kuin jo pep muit. No. Ei lyhty ojtsu. No, mä tein staalua mi puhuttiin, vai? Joo. Ja tällä ees kuitenkin on staalut, tappale hevnit, taktrikkit. Ja jaametja, mutta ja. Heillä nuo isorasat, mutta sahtuu kontit. No. Jos te ajattelet elas, te leät valtoma ilmis, jos on vatsa houttasta. Täällä saat kähtsäli houttu unna minispelu. Alright. Just on jorokalat. Ja vatsa tie spelu ikkuului. Te saattaa kähtsäli paintball, jos toppilä oktakin. Joo, och då satt det valgten i ett nopp i balon. Ja, det läppet i kuftis. Ja, det kallar bättre nopp i osta spelet. Okej, dalle, jo dalle, va? I dalle väl kokte låg i sekund, och jag gillar då. Okej. När du skedde paintball-spelen. Jo. Ja, man har vunnit om tjeläka det då. Man vet inte att jag skedde aig, väl odnilla vunnit om tjeläka det då. Att man hattu portala taket. Okej. Men mun ei tiedä millä portaalla vielä puhutaan tietoa. Aapa nähty portaalla takka. No me ei saa tehdä portaalla takka, kun ehkä järkän tänne. Ei se vielä. Tämä oli vain sekunda vielä. Tämä ei ole päästä alkaa, et vai? Joo, tämä ei tämä alkaa paljon, kun on kaikki tuonne puolun, oliko puolun, palkkuut. Puhkai huosta kenne alit korut. No jos kehtsät nuppe päälle ei tiedä, niin kaikki tiedä olla, mutta ei. Oh, dat är ju vad du vars. Okej. Då ni nakar.
Men det är man bara spåda av vega till. Det. Nu blir det bara då. Det är en odd på aftigt. Yes. Kall den läckig och tjej. Ja, nu var det. Ja, oj, ok. Nej. Lätt bara till monakt och dike. Jo. Ja. Det är... Den då släger man ju mot häka. Den lätt bara att han är här. Han är här. Nå. Det är lite bortre. Så man kan fortsätta väga av? Ja, det är lite bortre. Baftigt, ja. Aj, det är lite bortre. Alla de vita. Aha. All right. Yes, jag kan egentligen höra den där portalen raka lite. Nej, just det. Jag vet inte. Det är kanske det. Jo. De har inte valt den nummer 80. Det är en gattkärs också. Eller kanske Morty Magnas. Det är precis så att. Oj, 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 oj. Jag har ju kört server. Det sa att man att då kom mail mitt. Ja det var att satt en portal i mille då sist. Det gick då för satt fux den. Nej härligt. Det lever innan mot en vore dam och så man nu blev vår av det spelen väl det kan. Oj. Oj oj. Där var man fast rot låt den gatch folk och så. Nej. Ja det var att snurra gott. Det gick. Vostin satt det ska jag röka lite. Det är just det du också satt fux fokal. Det är något som det är att är. Ja det är alltså att jag kommer namna med karra gärdiki. Ja det är lite uppe. Karra gärdiki. Ja det är lite... Bese kus man tjallit. Se ut ni sali. Jo, han satt tjallit. Vill du ta namna? Karra G-A-D. Jag har ju svalt den på hosterst. Det är en fall. Ja, det blir jag dock. Jo, ja, det är faktiskt väl att jag tackar en bra. Det är klart att se. Jag har inte sett av i samma kväll. Kan du då gå nu? Det är lite se. Det är bara lite. Oh, okej. Okay. Ja, det är A. Ja, det är satt H av en bit. Det är lite vårstörst. Tackar han bra. Okej, okay. Det är det att det är era bolos. Han tar en kärle in det. Ja, det är okej. Okay. Det är sagt att raka ditt ekositus. Dek. Ja, bia ja. Hulus. Det är faktiskt bitch. Oj. Ja, det bia väl åter till en baldi. Det var inte så att det här på. Det är faktiskt bitch hålla väl dek. Ja, det är nästa. I svart dek. Ja, det är faktiskt bara suxet. Ni har mått oj någon uppe väld. Okej, okay. Så när du arbetar till gullam att man kan gå portal och raka dig, va? Jo. Nu är det. Vad som har bäst åkt med ballen är det? Nej, just det hade jag åkt i Njöjkån på allo. Ja. Jag tror jag har åkt socker i tid. Ja. Ja, den uppe går du däck i. Jo, dock. Ja, just det. Ja. Okej, ja det är faktiskt att jag bara har väl raka ditt nya rasta av allo. Jag tror jag har lagat också. Ja. Ja, just det. Fast Volos är det hade jag skift på allo. Ja, det var att det gick åttes. Ja, det var allt tack han bort i nummer 9. Ja, det är till att det gick åhålos det. Nej, oj, nej, men inte mot alla tack. Det var väldigt snitt. Ni i alla fall. Ja, det var, ja, det. Ja, nog vi var. Det. All right. Just det nu gick det och sisa. Ja. Ni det. Ja, ni fäser. Inte. Nej. Det satt, man satt några nog fäst det och sisa. Nej. Aina sen måste jag ha dackat portalet. Nej, det kände. Men mot oss att finna kärtje. Men mot oss att en Charlie stitt. Men vad kan du säga? Bortis den höjda här. Ja, det har alla kött är alla med bortis. Nå, den kan mata då, inte att det går innan. Det är alldeles jag har innan just bara att docka portalas i så. Jaha. I musikstan väl åkte, kolla ni akta tjock. Är det både portalas i sidan? Jo. Ja. Är det bästa mannet att gå? Jo. Portalas portal. Jo. Ja. Det är just all vi hade ju väl varit satt uppe. Det... Satt för här gärtjort. Oj. Ja, det var inte en gärtjort, men det var svart stillgård.
Det var innan att det där pajki, eller hur isser oss pajki. Ja, och då borde namma Davi sami kielas lär rått ajmo. I dag märker så tackar maille mig mille hui nä paha ja isseras. Ja noin huomi dieppel se raakka on takka rukses blokkas. Pesi mun jogget tai va. Joo, on saatat. Ja sto alla sisti den bol. Te bohta dia. Men den ton lätä kuin jokka etsa namma ei tahko tahkam namma on väärälti. Joo. Joo. Just se valt den alla mitä det billigaste hotet där. Top. Ei så att tuohko ja pillistä tien saattu, tiellä saattu tuolla. Siis pillistä ja tjokkahtan ja tietyllä e. Se on aina tässä saamenkin nammaa meitä. Siellä on saattu. Joo, siellä on huissa rasan. Spartoblokka. No, siellä on saattu, okei. Okay. No. Ja mun näitä juokkaa aina tinkka jorokalla, mutta kalkaa alamalaakki saattu spela hakaat. Isä vielä. Nä tällä kan lähka med ett när bara gå tunga. Då då jag kanske att det skulle göra kan på ett bakut. No. Jo. Ja. Ja, där läge på tre just är roll halke Minecraft och Julev samma gilla göra. Så vill. Kan det sätta mo bara gå det. No, då alla kommer upp. Då alla kommer. Ja. Ja. No. All right. Där går samma dickis. Nä, men då går tacka med kalkom och tacka på tala, men då bättre spela med. Fine. Paintball då. Ja. Ja, upp om det går basic. Så man jag har gått alla olje på det. Ja. Ja. Eller var en ord att gå att eller olje olje med skatcha men eller dikostubban där. Sen då har vi så ett dess. No, ja. Hur på det gäller bakko då Emma. Ja. No. Det är en gång gift i att de båtet. Ja, i mån satan jag har gift i mån slutchen. Ja, det är så vill. Nej, det kan låta att de gör det gett en led av. Ja. No. Jag har gift. Ja, ger du alldeles ett. Jag kallar mig det fackor i när lyfas. Det är kallt akkurat. No, no. Okej. Okay. Nej. Ja, det färdde fast sikkulast tack och den bevti. Och att tjota regna sin hot i sin. Nu att älvväckin nu har mot den corona-tauta mille lämarställdan jöggi. Ja tietysti lääkelämä voi lossaa tänne, mutta että me liikkuus lähes peäällä ikkuin mun Minecraft lähtö on päässä, että erä maailma mä vähän manna ja jutsi vähän radin kaikko aloi lossaa korona juttakin perä. Ja det kiihtan väl också, vaikka ilässä taas Mikkeleskilla saamedikkis. Ja det mun jutsan ahto, täällä me saattu olikin kilvuivaldit. Ja tälle juttasin ahte mi sahti alegit viehkan kilvun. Okei, okay, mun kalkkaan. Mai plaavikki. Aamutusta tajan. Tääl alkaa viehkan kilvu. Vihti Oju okei okay. Täällä färdä mun ohto tinkka vuos finna paraka men odolko mi aaliki viehkan kilvun ja tälle Oren nu holma hei alke odolko kaleket. Nu att mi bitcha takko getki. Nej. Vi bara gå ner. Okej. Nå. Tälle puok kel hei kmelte. Mu vartan dinga kahche da hilen mein hati kalkei bet kahchat. Mi vore tihvel sin. Ja det mi aaliki kilvu. Ja tahki de voihta taht oadju kuussi. Tälle kalkkaan tässä datchat kilvu alka logi sekunta gadgin. Ja det mun färten iästyssä challit. Okei. Okay.
läkö olla mun kerrokosat. Tää färti täällä rahkanuset. Ja spellu alkaa täältä. Ja tämä on Mikalka täällä. Mikalka tuossa kehtsät, kun tämä on ollut muuten viikin. Ja täällä me joi niitä ahtaa just täällä. Lää jouduna, oltu muuta muuta jouduna kahtsai. Tämä Mikalka hoi niitä kiinni ja pohtaa lakko. Oho hoi, täällä Niinu viikkomen. Ja me joi niitä ahtaa erät. Lää hain vähän partia tämän vuosta spihtaan tämän spelus. Muhto tällä sihki Niinu ja Ice Scale pohtan teikka. Ja tää Gustalla äära olmas mei pohtan tälle Kittens are cute. Ja to... Lähkö tää olla pohta appi jo? No voi maila mandet. Aalikin kohti ja houtal. Mun lusin kalkan puhkei teleport. Na... Tien kal färdet noh vähä oi. Niin mun jahkan kalti ja olla pohta lähe päässän teikka. Mutta... Läkke huijaa, mä sain tappia. Olo mun hei oro päässä, men täs lääkäl tietysti lossaat nyhkuu tappia, tai mun nimiden. Muutti Mikalaka, kun ihna kotit, mitä soittaa, mä ittai nuu ahti muuttun lääjävuihtimen. Tämmi pääs hoi niitä tappia. Tappia ille vuos oktakin pirikihallan. Tuolle asle ja brede, täs lääpä alkuus. Mun min oinnan ahtaa. Olo mun lähain tappia alkukoulussa. Ja mi oinit ahtaa siis vähän vaattisvuotta. Mutta täällä kun se joudun ollen tantretretsi. Ja tää on ollut mun lähjo tappia tällä vähän erinomaisesti tällä ollen naakuhkas. Mutta mun arvitan ahtaa kittens are cute tällä leikki auttamuus seske. Mutta horreko asla naakotetan ja tässä ei nuo asla huihtii. Asla huihti, nakalta leijo tsehpi, kalte lekke olma puurit. Tää hoi niha tolma lähain tappi kuutuu, tää heille huus ollen nukuhkas. Ja oi niha tappi lähain olma miha alkus. Mutta saavamis sipeset. Mun aina klokni lei meästä kappi muallas. Ja mi oi niht ahte tappi läht olueerat, kähle farkka alkuus mun heille huihtaan alamalakkia. Nubbin jahkan lei Brouto Eggins. Leikos on Brouto. Tän in tiedä, mun jahkan tahta lei. Juo täällä Brouto Eggins. Nubbin. Se on poli Nubbin. Se on lei Nubbin. Ja tää hiilä ehkä opake verrai. Tää oli opa erinomus. En jahkaan, että olet mukaan liikille naa tsehpi. Mun kuih juupi paarehtiitin tän jo melko kuhka. Ja nuo munkin, no tsehpi kun munkille, te lyhtsä mun sihkarit lämmäs jo kitta alkuus. En jahki, että mun lyhtsä opa bässän ketakkaan raitella sai pajasta niin jahki. Tälle lennu, että... Klokni, leiko klokni... Tän en tiedä kiinni leitä huostakin nubbin mun meidän vuotsin kalli asla, mutta klokni kalli en jahki leitä huostakin. Tällä kall färten aini pääsän kun mun Discordai pääsän kanske kulla modde saani asla his en tiedä kall mut Lea. Discord förtuus oi ni pässa kun sisa pysse tälle tiekokit ai ei mun tal oro pässä men Discord ei antikas sikö valdava haikki olo mutta tappe både i hatte förte
mangi iska lago olmus või lago robot ja ta ormeasta nu ahta ta tihtor aivilda ta mun inle holmus kun mun in beasa sisadan serveri ei mutta discord serveri no ta leikal vähä imas tiet mun mi vai niinku ja holmus lähtä ollen ees kuitenkin taas siitä tämän kilvus Aga ta oli imas. Mun on tal tjuggu, men ta laita kolavi järra, kui kalk logg siis alekon robot või mun in korbeessa, men ta siit mu teadi traktuur, ei tapu küll hii traktuurgi. Kalk on peil ei teadi, jah. Ei as kui lähen peil. Nä, joo. Mun ferehten kal mästä tien kal kavnahit manjilas. Aslan mun insahtu tunjal hu, ma mun ferehten manjilas hu, ma antikas siku ilan veilas. Ule Gabriel atsui kusta diamanteit ja lääkusan tai hodjon kalakmi finnat iskamen. Fertan kehtsle kosta hotchui leikot no ja lagi seu ni si hana lakkar baikki skalta lagi tosta seu ni tas rokkat ol kosto mun kal in lyhty tosta tap rokka kon aseu ni lejin aine infoli maidige eikilet chuokkat mutta diamantit kal sahta kaun holmas vaikka seu ni tas rokka Nu att mig galage för svulikit spana i Ole Gabriel. Challa da kava X-ray den den India de galle. Vad har gjort sen? Mo parkers mig parkers i lät nu nej jag uff. Tamma ett parka har ju bara kmi vajte så manjelas sunja manjelas mat väha. Okei, no, aslat on vuihtu, että me voimme pohtispellu ja pohtispellu läge paintball. Oja niin, Ole Gabriel, että se brightness, alltså että tjoukata videosas aippas patchin. Ja tällä kertaa tietysti aina. No joo, mun jahkaan tunne, mun tietysti mun yhtilön taitti käydä kehtymään. Okei, paintball. Mutta me lytsii taas te. Vuotta täällä vähän. Mun färten unna bottu valdit taas. Vuotta hui vähän. Teemille ruoftu luottaa antikas siihen auttas, mutta alte olo, mutta almi sahti, että mun vettän tässä challi, niin ahteen nuo olo, mutta peste ikka sisään. Mun saatan orin nu hol mu peste ikka. Lag okta gigi eika ikka.
Okei. Okay. Tälle nu att mun färten kalmun saatan mun färten galolkstans munin saatelle mielle dolomut rahkisol mut tähi lä nu mun saatan. Tän tehtikö mun hanlehan takki kalga kehtstap. Yes. No, täällä on nuo, että ei ole kustu puhkakäheä, kun mieltä spellamis, ja tässä spellu jo alkii, mille kytys kauhtsis. Mutta ole liikaa nuo, että onkin voihtaa täältä, että onko voihtuu. Täällä me oikein, että ruksus lahkalle spellamen, ja että siis le jo oba olu. Mutta me sahtiin nu paraka hahte. Okei, tak orkusta tekniikka svattis vuodahain. Vattis vuodat andegassi. Tat ala mukilovu ala kagusto mangel kala hol mulle huitan. Okei. No, tässä on niin, että ei puhka päässä siis saadaan spellu, koska jälkeen tämä ei saada ohmiin läge. Tämä ei saada rättfärdi. Nu, että mun jakkan, että mikä lukat olla sitten kehtseli mangel tämän kilvun. Nu, että saada. Ja tällä nuo meinin tähän saattaa voikkalais puhka hei pääsele mieltä tämän spelus. No me fette no olla kilpu alkeet manjel kolaht olo mut kereket. Nu ahta de orro saatta men nu ahta. Oi. Oh, tää on mun kyllä kahtsan. Oh, mun kahtsan. Kalta leikki jo. Niin. Okei, okay, andakas jolla mukaan, että ei naa vähän leikkimistekniikalla svaattiin suodat. Mutta horkuhteko kilpulla en joudus. Muuttuun kall pehtäli tappi, tää huliikki, tää high pikseli. Mutta täällä on nekin stage, että vaihtuu taas. Joo. Mie färdät no huori tihtas sijaa kilpun nohka. Puori olo, mut. Ja te ootis puhka tuossa alasta, ket haalidit. Mun färten du chockte väl challit alla ma. Manjai motsa då tan gilbu manjai. Ja. Tällä ei niin, että tekniikalla saattiin suolta tietysti kevät. Tän ei saattu nuo ollut parakat. Ja tällä puhuen myös rekta, että kalkalla huikkalas kampa ja holmat huihtet. Mä oon ollut sen tällä, että heikka väldäin olla minun tällä puhutakaan että niin tiedä. Mutta me ajut tyssä tästä vähän fiinna kuulemmen huksen maailmi. Ko jo ei saada mihinkin tästä. Mutta mun mielestä muuten, hei, mun aina että serverissä vähän vaatii suhto tuolla, että EF2 vuotta ei mikään vaan. No, mi ajoi niitä muut tätä leää. Mun puolan takko pitää nuo holmo hei päässä, miltä spellui outolko alkaa alamalakia.
saatko oman holkus? Okei, tästä olkko ei eikö olkos. Mun ferehten dösche. Niin, TP. mun ferehten vähän skid tämän spelu tässä, että kun buokka kerrigit, antikassi mun nuuta perleä. Ja tämän puolen paitsi TP buokka itse ikkä, kun tämä spelu nohka. Okei. Okay. Tämä finna hos kertsen vaan huksen maailmi ja mie toppi kevää. Ja mä oon ollut olemalla, että ollen toppi tahkaat. Ohoi, toppi kalli ja olu huksen. Oba olu. Missä tää on okta stora imas ja vähän issaras lagan viessu. Se da oba keltala svaitni mie lää. Tappele muuhtun huksen herra maffinna. Tätkä lorra koreitsi, juolle koreitsi, tässä on hille chahti, missä on serveris. Ja okta muurra viessu, mille kittautu muurras. Mi henka vehka laakki, ammal tahle oba lossaa viessu, kun nii henka muurra. Mi oi nii taale muuhtun rahkatamma jilme chafalis ja finna stovu. Ja mi oi nii tasle, mait ovluh tappe taht ilan verraikal ovluh kalle haalopuorit ja ovluh lääkimaailmis elli mal farka jauhkamin ja tonne lääkimaittai puorre kodan chalmus taht ei vasko isvaihtelema sur meinet taht mi vaik nii taakkalle muuhtun rahkal ma jilme chaappa diamanta viesu diamant kalle lääkida puopuoremus plohkat ja munin taikal sarkaslat diamanta kalle oba finnis. Mutta horrokal rahka tämä mentos tuoda viesu jo raipskaaravanan. Ja niin, mun aina on tappe, mä muuhtun rahka tämän viesu. Okei. Okay. Mi färdät nää kähtsilää, kun tätä spliff-kilovu, imo spliffakal, mutta tätä paintball-kilovu nohkan. Ja tämä mi pääsikö aina niitä. Joo, tää horro. Okei. Okay. Ala ma paintball kilovumas voi tu alkaa tal. Mun poadan. Mun TPn puhkai teikke. Jos et haalit, et mun meinen ehpet. Epphalit osa lastit te ojubehtit uleg tepe okei toi mä oon kohti edeltä. Tiedä hieron toimimen. Okei, mun ottaan puhkaita sulli viihtä minuutta kohta ihka. Ja tehen 4-3 minuutta. Joko puhkaita taas. Mä oon ilman, ei oo lääkkö. Kusto. Vehk. Alle. Lintia, että mä annan halki läggi tässä serverin momentu saakka, mutta tällä sihkari, kun minulla on äänä saattaa spella mun mielestä jahkan tästä läkällä. Lähkö olla, mä pohtan spleggai mun tverten challit täällä. Ahti spleg alkaa täällä. Ja te shutdown uahte. Okei.
kall da lägga ilen kall nu menta borre. Måste nu då lägost. Nå, mi oi nämä kuukka valdassi olla pohut teikka siis. Moss on tien sahta. Ember remove. Tegel alki olun jouji läp mannat. Ja saavamis pohta tahtoi mahtal. Jesus Christ, musta nagu sitä Facebooka rapas. No. Tällä kall. Te alkaa spellu tälle puhkmilde. Mun kähtselin vähän lääkkoa, mutta ei mun jahki mun otsun puu rihkotaan antakassi olo. Mun lihkaa tahki voi ihtaa tämän täällä. Paintball stats. Okei. Okay. Oja, mun missä mild. Mun on niin abu mild. MG... Nej. Spläggliv. Det har ju inte lärt mig att jag inte har gjort det. Det är alldeles spläggliv. Jag har inte haft det hållet mot appellet all... Spellomin, tällä spappa, muut spappa, juokki kuului. Tällä lehtu olla mut viihke, olla mut tällä obolu. Ja tällä horreko olla mut tällä just herra mahlaakki spellomin. Tällä horronu, että tällä neljän blok heikka vielä alihlaakasta, tjuudju tuokko muu pajapelde. Mi oi ni maittai, että tällä lehti kuoktelogi heikka ruksaslaakas, nuot alihlaakalle. Miha puurekussa tanhaave. Ja då har jag nu att ruxeslag vita ja då kan jag ännu måste häkat dem jag ska nå manglas. Nå, jag är nikust att alli lagas lättusse kvote ja ruxeslag vuti alli lagat tappi. Då då kan jag få henne måste att jag ska få henne måste allt möjligt att vita. Ja nu dat shadda. Good game. Nu mulla vi tacha henkilös kielas. Tahlei tahki vuhti, tahli ruksus lahka. Ja tahkias äänemus dat heakkat dat tahki päivä äänemus ai tahta haitsu maittai. Vuhti. Vuhtu. Muste tiellä juokamaihmi fette nohoi ni muhtuun ära päivi. Alltså päivi det mun meinen manjelas. Tal la spleg ja nu håll mig hej alkatan splegga det mun förresten du ser aka ditt nya spleg kes man mitt förresten Splegg. Okei. Okay. Andegossi tällä läppäs vähän mistä tekniikkalas vaatisuudet. Mun puolellaan 50 sekunti gadgetin. Mun fettin vähän pöysä bitchat. Andegossi kun bottuu shada huijolaanis bottuu.
tällä kal. Lätna fast ruofta luotta. No voi, mä en gillä, mä en tehä olla muikko mahti tappekin kottit. Täällä fyrtä noin, niin muuta appelleja. Splegga alkaa. Farkka, täällä fyrtä holo, mutta splegga ei pohtit. Okei. Täällä on runu, että tien spellui ei jaksan puhkat, andagassi kun uusattai, mutta nuota pari ferehte lehtaan haave. Mi olikin kehtsä, mi toppi kevää. Okei. Teemme jo ainit. Antakasi puhkakä hei shadda mieltätasa, mutta alla alkaa splegga. Tää kilvu, tää lää tai holmuit kaska ja tääkin vaihta tää adju tyssä. Tää adju auhta kuussi. Tän tehty kyllä kyllä tekniikalla svaattiin suoda, tän ei ole puhkat. Tää lähui antakasi ja tän uu shadda ja tefal adabät mun ja aina santikassi hilmeinet. Mutta nu takia ihan haave. Mi oi ni hahta jovna la nagodan double jump teikka bajas. Ja ta hilen kalkusta meine mut kalda hodge perele nu. Mun aina na tappel hol mot tale tale me kakta. Sui jo kan tale nyachar nyarad rotnen la ojun kafti bachelis. Ni makar kakti som så slä. Tän in mun diede. Mun aina en sakja kläda appe, joavnulla mitt appe bullin. Barry Barres, nu mun häske alkus till ei, Brodo Egginsta. Mi oi, ni maittai Uli Gabriella, gille bachi, men dig moni, nu jodan ikko nagoda. Ice Gale, dappe bachi, näin häkkas, kittens are cute. Ja dakko uhtusta läbal gilvalasti, men baje musas, ja dakko uhtusta läba gege, så ei tiba vuihtit, talde. Mi oi ni hatte tappe Wullin, nuppi daasis, toppele Ice Gale, Barry Barrett ja Brodo Eggins, ja Ole Gabriel nuppi vasta spellamen. Ja mi oi ni hatte just tal ol mot leet kahtsomen tappe Wullin. Njara drottnen le kafta sain, le kafta satt, ja vihkomen tappe birra. Mare care, le mai tappe Wullin. Joavnalle mä ikkusta kahtsa on kittu vullimus tehkai ja mä vai niit ahte Barry Barrett mä itäillä tappe vullin täällä mä kehtsikäs tappe bachin teikkapa ja asle pahtaan aslaffas asla saita vihtit kukkite kousi jos ain vissu tappe ja ii kahtsa vullos mun in diede mot dashattasi Brodo Eggin sain tappe bachin tällä nuppi daasis ja enna solo mun lähkusta kahtsan nuppi daasai kolma daasai ja ei oro päässä men kosage tie kahtsai okta per ture 97 kahtsai ja mi oi niha tappela hain madde vel nuppi daasis lal dusche Brodo Eggins ja okta ja asla nyhki alvullos ja iko kähtseli valdit haastalit Brodo Eggins kiitietta ki vihta daltan intiedä mun ta kahtsai vel oktolmos ja mi oi niitä että tälle tyssä viidas veltaappe ja tälle kuftis. Tähki voihtaa, tähki hoitsuu kuvsi. Lääkö shadako haaslaffas aslaht vuihti eske tälän taem. Viehkan kilvu nuotan shadda alle spenta kehtsät.
tal mi det är viktigt för hade jag tjuvjut kärt mycket va. Den botte gå mun kärtelen vähä. Den diskolaset. Det orsade mig nu att det håller mot ej bäsa jag är kötta ihop med mun jag diskordas. Mot just läka jaldag Facebook kolla mun delä bäre kärtelen. Mun aina on Facebookas lähtsallan ollut, mutta finnagakti, modjanaamadajat, check-inlägg ja puhut niin viidaset. Discordi munin päästään havi siisa, andagassi ja munin kähtsilän dal nu mailma holu. Mun aina on, että Sara Katriina mutka saamedikkiis lähtsallan wow ja oot ollut mun lähtsallan uudet min man spänttelee. Muhtungas challa att mi lär rotit ja mi färden keep up. Muhtungas fas challa soma gehtchat eller annars dina. Muhtun järra lägo gilla pahka vei olla saad tjut bedrock versioni. Dat i lät just det där. Den kalla gehtchat måta naad tju bedrocka i jebotni. Lihkaa mioi nihkustaa tappe ilä herra Brodovel ja ta shattaa nu att mun jahkan Brodota huihti voi mohta tal lää tiedä. Joo, ta shattaa nu att Brodo huihti ja tal ollu lihku tiet ilänkal västä ton Brodo Egins otsut. Vuhti. Brodo Eggins vuhti. Ja da horru lämmen nu ahta. Tahta hajtju kuvsi den spelus mas mi leimmet tal. Ollu lihku aiskeilki poht kolmassa chai tiekalli vehka purre. Tiä läge alle vaatti spelu ja sikki ja muun inki laavidan nagudit. Brodo Eggins chalabelle shup. Ja munki sahtan devasti dit shush. Mi lähdä samikäl versioina wowas ja whoop. Teoro lämmin nuo, että mistä olisi lähe huksen kilovuu väl. Ja te färdii holma huolikin huksen maila mai ja vähän kehtsät. No ollu lihku, te mi huolikin huksen maila mai. Oja, Barry Barrett poli nubbin. Dekal färdsmästä challi, tal de botte gå muihtaa. Delen lagerasten din. Demi olikit huksen maila mai. Tappe ledal huksen kilvu. Tal lämmas on ne rabasta huksen kilvu. Huksen kilvu. Ies okto. Muhto. Sahta la joafku. Tal joafku namma. Joafku rahka dit. Muhto munin kalli edä mohtan parka. Ja det färdig bättre idag igen att gå dit för att gå upp och adju den gosi. Nå, huxen kilvu, pista sulli kvarta, huxen kilvu pista sulli kvarta ja daki voihta, tätt ajumit voihtu ja tällä niin että di kehlepet spelli tappe di fertibet munja challikt discordas. Gia lää gii. No mun det option dieti giat asla lää ja mun option dieti gii Brodo Eggins lää. Nuula shadda lan have. Huksen kilovu pista väl kvarta eller lämmas drabbas jo on ne olles päivi ja saava mis muhtuna väl pohtet. No. Just. Nää, kall mun saatan orretne tunnu ide plot mi auto. Plot mi help
claiming. Gap och lika gäller det. Plot me grant buffed it. Okej, nu är delen addan lobby mun jakan buffed it. Jag kipas lei ihan nuppiita lei. Elle. Kvalta talja afkai. Tchalus. Is. Nä iskaille. Aja iskeil. Andekas ja muka loi nän saami challen mikkuin is. Is. Iskeil. Andegassi iScale, andegassi iScale, dat ilan meinet. Kehtsä lehti taas hukset. Okei, dat ioro toi mammen. Plot me grant ad. Ikot doima, kalta leijo imas. Nå, mun verkan då när vart ställer sig hur vi har väl mun förten AI nytt claiming mot tankalka bergat. Mun jahka mun kaunen. Ja. Det är färdigt bättre i varje kisk. Mun in just det måten baragga. Det läggar vähän vaivi, mutta lyhtsi somoin mai toi huksi bähti. Nu go. Naman erinomars. Mun färdigt andegas i fasta tjako i chatten Discordan have. Mun in odjun den toi mat jag hill toi manon obage. Mun länkal jo kehtsilän masi jo puhut. Tälle lemis vil kilovu taht huksen kilovu taht i toimma. Okei. Na asla saatko no challi tän kommandu mai mun kalkan challi tänne munin mahte. Nä. Tona ni hissa ahtia naasla challi tän tihti mun jahka munin pitchan nolle lohpi. Tällä häädyssä nu. Nä mi oi ni ha tappela jo olu kävä min tahpa hu min tappela muora me jahti rahka tu men tuol orra muhtun olma rahkalan punkkeessa. Nä mun toivon to mei ni tän da plotta ja pitcha herra plottit. Pitchat right plotte. Nä no joo, mutta mot hajju är i håll mot tocka sisa. Detta lä jag angetat vald och hastalus. Trust. Trust. Dat kal orge ob obrekte joo. Kondal kauna ne jam plotte kal munde. Plot, trust, buffed it. Buffed it, talle, tunnus, plot, ja det är förtän väl den iScale och bitch då alltså. Jag har nå givsida, jag har nå mannen på en givsida. Läggat Discord och så är det appen, den är abo på rökat.
Mun annetaan haave in BSN Discordi antikassi, mutta että hille lohpihu mä fasti nuppin. Ja niin. Mutta lihkaa. Tätä ei ole rantoi, mä men musta tahtaa Discordilla. Jos vuodeti päät, kuokkite sekuntaa. Teillä on ruohtu luottaa. Okei. Okay. Täällä on nekis. Mun innä tanja läämästöpä sisten, mun en tiedä. Mutta lihka. Jos muuttuun tatsa niin tällä purmusta se diktiilt leät. Mutta manna puhdasi mun taas ei kouhtakin päällekki, mutta täällä myös lää puhkalla holamaa ja tähän lääkiä meille suomaan. Oi mun aina täällä muuttuun rahka tämän herramat. Vaattes juokalakas viessumas eilen njälje tjekat, altså tjekka heilet. Täällä mästä jorabba. Dagis läbä kohtis huksemen muhtun lagas ola, mutta sädda spänta oi nyt mia lää. Mun oi nanna täällä muhtun huksemen, oi mies on tie sahtaa läät. Kalaka mii arvidit, että lää kappa, tai ei jätny koudja. Saajus. Ajan niin. Älä kostalle. Saajus. No joo joo. No ja tää oi, no ohoi. Täällä muuhtun raahka tämmönen herra, mutta jorba viesu tämmönen heski kähtsän. Mut mä itse jo aiknittele raahka tämmönen. Lääkö raahka tämän takkar liekka paseenka, takkar liekka laukkotan paikki olokun. Tää horro nuu suova pohtimen olkkostaa. Tää orra maittai pohtimen tiet. Ja taakkolle... Oitsi mun arvidi. Mun arvidi on aastakalle huksimen laavu. Voi läägot... Läägot tält. Den ilhaalikki tiet. Soitta maittai on te... Joi teära. Temmekä loin mangilas. Mie lää. Mie oi nihkust ahtaa daappe. Lää... Mä ittäin ollu ollu mi tahpahuva ja mi oi ihat daakko lää mi hoktuuna viisos. Ja tahpele pallu ja mä saa tie pallu lää. Tänkä leikko mun iskat täällä. Tän intiöiden pallu ei anna masake mun jätälle. Mutta mun aare vietän, että lää, jos mun atsun daakko pillistit. Tää lää rahkataan punkkeessa, altakka tsiakkolanja. Ja pallu lytsikallakan rahpahtan tsiakkolanja. Tää lää vehka järäpmas huksehus tiekal. Mi oi nyt ahtaa jun olav lää alakan takkunna viisutsin, mutta ei läht nakotan mä itekin rahkatit. Tati paha pui. Mutta mi oi nyt täs lää juoka vähän eronomas daappe. Mun koulelasta on tyssä vähän muslää Discord-telefonnas. Mun en pääsäkällä vaihdannu olumia tappeleja. Mutta tää orkoit spääntä. Tappeleja muuhtun gamingas. Jos olet mä heikko täällä Discordas, mun lään telefonnas Discordas. Ei chattakal puhuri mun sijätnä streamas, mutta mun saatan muistelit. Tai hei vastiti, jos olet mä sillä kajaldat. Tällä perepoht gaming osai doppes streamas Discordas. Joo, no tätä paht teravan. Mun tonkol huolikimen voi länko mun talta tätä poastua, että mun län huolikimen. Mun anjihin huolikke just alkos, missä vel muodde minuutta tämän huksen kilvus. Ja ko huksen kilvuli kärkan, teemme joi niitä kii vaihtaa. Skeppi olkaa, tää leikal jo vaivii skeppii. No.
mun ländal lobbyos discordos jos okte kei ku finaali tappe te la veolos vuota mun sahtan fas fitna spawnos gehtjumendan discorda jos okte ke tuppele mun in mana vossisa mutta farka. Mun Charleston tässä just ohtas, kelle millä finaali toppi just i. Ja, te ei tarpeistankin. Mun färten tässä muihteli ihan mikä alkaa loppi sulli logi minuutta käytän. Ja te nohkaakin streamaa. Ja te läge pistän kukkit dimmu. No tällä jo vehkä kukki streamaa. Mutta tappele holma. Puhdas. Nå, måle lämmer sånt när spelet. Nackalla är samma gullat. Jag gick bättre igår att ta bort bättre vidare spelet. Jo, alla borde gullat. Det är länge när vi bara stick till den server och rabas väl när går inte kokte vahku. Ja, mukin puhuttiin huijollu spellu tappi. No joo. Näillä purre. Saava mistä pohtit olo. Mun aina näet aaslut on tappi. Mun saatan, mi saat manjallis tunnja huomaa ja kullat mua mikäli tunnja saat tämän kuussiin ja puhunia. Muutuille vielä 3 minuuttia tätä antaa huksimisen. Tälle muuhtun rahkatan pohtsakusta. Voi mia lea. No, jos vaatsen tunnus teidän talkalle heänäs, dis järrät. Makkarspeellu oli suhto semmos, tein minispeelluin. No, ehkä oli var splekka. No, ehkä oli var. Tää läge nu mun datchem hui bara spelu nu ta kall toi ma alo. Vä kall läke mis teknik kall svo att i sola men det går bra ta manna burs. Na jo. Talfinan gehtjämen tappel muhtun kaktehasa rahkanemmas. Leuka välle kieleskel. Täällä ei ole alle detaljertu. Täällä ice scale ja baftit. Tagesläin tää juokka. Ja muului unna viisa chatem. Täältä ajan tälle sulli minuutta vielä. Koko sisko päältä meitä viesuus. Tää on niin tarpeeks, mutta jos haali, että tälle tietysti pluspoeng. Liigipoeng. Tappa oitnekes muuhtun rahkatan geinu. Ja tässä oitnu vel inhap. Kallan oitna miettjuntju mannilas. Tääkessä unna viisos. Oi, toppi kalleikin jo sisko päällä juoka rahkatu. Jos mi kirjetit viidaset. Tää holmos ikal karavan kossakin. Mun uudelleen. Täällä on ehkä finna paikki. Chapun on pohtus. Kaltaa kallekin on purra viesut. Ja oi nimis taappi kiittolo kun oi na muuhtun seggen. Olles unna kilaatsa viesut.
kärki viessu. Täällä jo juokkitin kap. Tää hiljengal verre. Unna vaara, sulle muori, meille pitchan. Taagessa muuhtun alkkahan, missä on taas atsille, piila, vesku. Tää niin tiedä. Tää oi nyt Broadwaygins, tälle biisannan takko, kirta säämme kuulemen. Joo, vähän kehtsä itseasiassa. Ihana chappa kaftin, missä kaanis orro eläminen eret. Tällä kall. Oi, nyt tappike. Täällä meit muuhtun rahkan. Ihana eronomassa. Nether viessumassa, että hollaa blokkat, että hollaa lifta ja puhut niin. Täällä färjätte karvet, tjallan dihti hollamutan. Ja te mun jahkan ahte mun alkan kehtyr. Mai taas vuihtaa. Taas vuihtaa, että auta kuussi. Ja ipa kuksi kyllä purra koko matka ja saat käydä tässä pitkä bruussa ja näsi drikka ja maittel vielä haalita juhka tjaatsi tjaatsi luita ja halas olla muita. Okei, tää on mun kuolaan ton Discord, bäri nuo tehtävät. Niin. Täällä on kuullaan Discorda. Ja täällä on ohti, mikä alkaa loppa ihan alkaen tee saadaka. Täällä on niin, että mie tussi kalkaa vielä kehtsät maal huksehuvan. Ja onnellinen, että olen tussi munkille tuomaan, mie älhoitsan juuri nuotte, tässä saattele vähän nuotte, että heivuhuvan ehtymässä mä saan mun jutsan. Ja mun lihkaa täällä kuin puolikkoa ei mihkikin. Ja tämä mie alikin. No. Jos mitä alkit dan chiaka stappe. Teillä tää unna finga viisos. Täs lää sova, pihpu ja laase. Täs lää alle purre. Mun jahka mun pian taas okta. Alle sulitas puenka cirka neljä login. Tappele maittai muihtan sisku päälle. Täs lää alle purre. Täs lää sui tsehpi. Ja mun färten valt vähän vuhtia ja jutsallat mohta shottai. Te mun volkkaan pohta ahtai. Te oli asran piisan ahta. Taages in hahpehan. Ta lortnegis. Ei olma saalo hahpetamai hallita parakat. Mut on lääkku jube outo viasuteggen. Ja luotta ja käinu ja tahkalla ja alle puolelle luottaa. Altså mun jahka mun taasakal färten pitsä kuhtalogi puhankain. Ta oli vehka puolelle. Täällä pohti, pafti, tälle alkaan rahkali saami leukka, muhille kaareven, muhte, ko ille kaareven, tai hike vatsu puenkait, ennekko sulli kukkite logiissa. Tämä kehts taade, täällä muhtun sekin tyssä ja tyssä okta uksa. Mun jahkan tämän uksi, mun kall färten mait tyssä pitchat, kukkite logi, tjuokkain tämän tihti ko ille kaarvis. Ja det mun volkan liitas, että tämän ena pihtai. Tämän le Barry Barrett rahkadan ja mii vittna vähän kuulemen mii lää. Barry Barrett ille hollen vissa siste rahkadit. Mä jätikin nuh mei päässä viissui. Mun mii oi nikkui juube, että tällä hui hui fiina rahkadan puhumi pirra. Ja liidi vel pitchaan takko. Tahkalle vehka purre ja juju saajos. Tällä paikki, kos saata orru saajus. No, tahkalli purre muhte mun färsten käsi, modde tjuokkaa go ilään sisko päälle, kun skaravan on muhte. Otsu plussa, kolle käyvähän tai odda blokka, himmalle pohtan odda samus Minecraft-versionas. Ja lassin täällä kuhki mus namma, mikä on no olles tämän spelus, tälle bussiuven tjahpis käyke muura belli. Sysse täytte käy juttu, tämän pirra.
Mun ei muista, että mun puenkkain, mutta mun reutetaan täällä kautsi logi puenkkain tiellä vehka burre viessu. Te mun volkkaan viitasi pafti ja aiskeil huksuhussi ja taas lää saamelas. Ja lääkö saamiin ja itäui saamiin almai käskuks vuotta, niin tiedä, että on adjobat tiimääriitit. Mut muun mielestä kyllä huipuorre toi lähtee lämmäs tsehpit. In rektoin ta soitella karasohkalas, mutta ei lähnu alki tietmakkal kouluser. Mutta ahkalli huipuorre tiesa jahka mun pian ohtsi logi juokkain. Teemi olikin taasages. Täällä muuhtun huksen. Tässä saattaa olla helka. Tässä saattaa olla, että juokka erää. Tämä niin tiedää. Mutta nyt tälleen. Tämä ei ole puoltu. Tämä ei ole vehkäpurre tuon kaareven. Ja muuhtun mun fettin käsi vähän on tietysti. Tämä on puoltu. Tämä ei ole ilppi mujuvan tarva ja hilkautan tarva. Ja tämän tietysti leikin alle takko alle unnan. No, pirkuu ja puitin on hisattakal pärolupia taas, mutta hajakui lihkautta alle puori kohta logi puenkin. Te olikin taas ages taages lää okta stuora viessu tahle rahkalan vehka ollu ja sisko päälle mä alkan dekoreer rahkalit. Tää oli kiefkan melkii tjahtsi. Kuorospohtal, vehka burre, taali allerunam strahpa, tankan liikkuin tämän design, ja kalli alle, oba burre. Taali pitchan kova haalo takviesu burre, ja poradan peytti vel, ja kirje raajusti ja tuskeferehte. Ja lohpas, le rahkalan taatakkar, fein olkopaikki, ma sufa, koko tolla, ja tuomaisle hirma fiina rahkalan tante plot maailmi. Tiekalle jo ala plussa. Päässä saas tjohkat TV-kehtsät ja mielvel saattaisi tante sheremi bitchat. Vehka burre. Tahkal jahkan taas mai fertikal odjut. Tahle ikal vaattis. Mun fertin mästä bitch taas ohtsi logi tjuokkain. Tahle semmo taas siis kota saamelas mai leikka eske. Tuo holmat bafti reikka rahkalla. Vehka burre. Tää mus lei miellä bitch logi. Tämä ei ole mielellä bitch-logi, mutta ei mun tiedä. Tämä on ohtsi kuin nuo muut alle. Tämä mikä ehkä vielä tämän. Täällä on viisos. Tässä ei lähtä mihinkin sisti. Tässä mun perheiden kanssa tämä paapui käsi juokkain. No tässä on tietysti. Tämä on kertin jäljellä logi juokkain. Antikassi. Tämä hilmein. Tämä on. Täällä muuten rahka nuun aamodaja. Alle erunama saamodatja. Spiini, palttunas, kiitiahta. Lääkui hallipuore vihtalogi tjuokkain. Te olikin teikka täällä rahkatan. O herma finna. Täällä siis kun pältäpäl hevni firmi tahkalle juo erunamas. Tiesäkö liikkuin. Ja täällä eprokka viesu tablet viesu tinkkasista. Ja niin aina joo. Tässä kall attaa mun ohtsi logi juokkain aipas burre. Te olikin vielä taas taas ottaa kolmaa mannin musta mä ehkä jähtsin ota kun minä. Ja täällä laavu rahka. Tämä voi mä ilman laavu. Tässä possu. Tjohka, birra ja viiso. Täällä juttu tuota puhdasta. Tää on kalli erinomais. Ja tää on vielä tätä poblebaata, tätä puljarasliekka tjahtsi minun olkopeltille. Mästä kun saa, niin muuta jos oli tjahtsi. Ja siis kun peltille, mä ei loitsen puhuta. Tää kalli ei ole purre. Tiedätkö mä, että tää on loitsen, mä ei ohtsi logi puhankin. Antakas siis logi puhankin. Ja diamantta viessu, tää oli paha puikko ton ihla ollenkaan arvittaa munin saattaa, että on perollut tjuokkain. Mut kolle diamantta käyvä, millä ei oo finnistä ja oot johollis kuhta logii tjuokkain. Teemmin olikin, nubbin mannimus viessui, taas ota nubbin mannimus. Taas ilmihki siste, muhtelä purri, kun oli jutsan rahkati tjekuslanja. Oba purri. Ties jotakis, no tiedä, mä ois jota, että kuhta logii puhankin. Tää ilhaip skaravanan antikassi mun fertin tuossa otti niel vihta logi puenkin.
Ja mi olikin mainimus viissui täällä puhua Toomista leikivällä. Ja ma... Ohohoi! Ohohoi! Tahkallei... Tahkallei opa! Tiedätkö mä tahkallei fettaj logi chukkain tahkallei vehka eronamas. Olko päältä ilan nument finnis, mutta shadda opa purre. Ja de välta puhmanjimus allersista här, de shadda viessu, murra viessu, huipurre siskus ilkarvis. Ja niin, no tämä ei haitse kautsi logiikkaan. Tällä ei nuo taas leikki ohtsi, jos leikki logi. Ja antakas siiko lähi vuihteetan tihti, kun te ei lähti huipuori parkkuun parkan. Mutta kun tuo holmas leikki jäävähän te hoidaan blokka, ja tässä siisko päälle leikki niin finnis. Te jahkan vuihtu kalmanna teikka. Antakas si, vaikka toi leikki hirma puori parkkuun parkan siisko päälle, eli hirma finnis. Mutta tämä huihti kalmanna haave kittens are cute. Kittens are cute. Vuhti. Ollu lihku. Tällä kall. Teille nohon lämmö streamas. Ja täällä shadda nu ahte mun ikon lohpohit. Ollu kiihtuo nachoutas. Kiihtu puhkeita kelle pohtaan streamai. Ja täällä oli soma chuopu mieltä kodii spillevehtet. Ja oli hui soma oi nihahti dii. Oassalasta ei päätä, antakasi kuin saattan Discordus nuolu. Ja aina spellu päätä viidaasetaan spellun. Tän tihti, kun taas serverillä on rapas kuikkuakte vahku vielä, jos sä ollut olla, mutta vielä kuuhkiit. Ollu ollut kiihtu. Ja teemu sillä ollut empo tatchaamus. Te kiihtuu.